Morjesta. No, ihan hyvää kuuluu, että päässyt tässä treenailemaan hyvin terveenä, ettei ole mitään loukkaantumisia ollut. Hallikausikin alattu. No, aika monipuolinen sillä tavalla, että harrastan vähän kaikkea, jalkapalloa, jääkiekkoa. Sitten vieläkin pelaan lentopalloa tuossa kaupungin sarjassa. Sitten vähän kaikenlaisia pelejä pelaan. No, meni kyllä hyvin, että oli alkukaudesta noi Pohjoismaiden mestaruuskisat ja olin siellä toinen. Ja sitten pääsin EM-kisoihin alle 20 ja olin siellä 9. Ja sitten aikuisten SM-kisossa, noissa Kalevan kisossa olin 4. Aika nappiin meitä. No, nyt kun on hallikausi kesken, niin on aika paljon kaikkea lajitekniikkaa, mutta silti noita ominaisuuksia pyritään kehittämään. On noin alle 20 MM-kisat, siinä se päätavoite on. No, pyrin tekemään reenit tunnollisesti ja no, en tiedä. No, mä käyn tuossa urheilulukio Tampereella, niin siinä pystyy tekemään hyvin aamuisin reenejä. Saa sovellettua siihen. No, hieno juttu, kun lähtee tällainen tukemaan nuoria urheilijoita ja itsellekin uusia kokemuksia saa tästä. No, ei nyt muuta, mutta tulkaa nyt katselemaan kisoja kesällä.